Viime viikolla järjestetty Procon päivä veti Pikku Finlandia 350 viestinnän ammattilaista tekoälykkään viestinnän pariin. Päivän yhteydessä julkistettiin myös samaan teemaan keskittynyt tutkimusjulkaisu Procomma Academic. Tekoälyn on pelätty vievän työpaikkoja ja jyräävän jalkoihinsa ne asiantuntijat, joita tekevät, jotka eivät heti omaksu uutta teknologiaa. Peloissa on osin perääkin, mutta silti viestinnän ammattilaisten tunnelma oli optimistinen. Samalla linjoilla oli päivän avannut Mikko Hyppönen. Tampereen yliopiston viestinnän professori Pekka Isotalus veti tällä viikolla blogissaan yhteen oppinsa Procon päivästä. Jaan Pekan kanssa tärkeän huomion. Kun moni viestinnän operatiivisista tehtävistä siirtyy tekoälyn hoidettavaksi, yksi asia jää meidän ihmisten hommaksi. Vuorovaikutus muiden ihmisten kanssa. Copilot ei käy viestintäjohtajan puolesta kehityskeskusteluja, eikä ChatGPT sparraa firmanjohtajan haastatteluja varten. Vaikka näemmekin tulevaisuudessa tekoälyn luomia digitaalisia kaksosia, ne ei pysty välittämään tunteita ja arvoja. Proffan sanoin, työpaikkansa säilyttää ja rekrytoinnissa pärjää ne, joilla on vuorovaikutusosaamista. Hyvää perjantaita!